Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa uuden kartan pariin. Tää on Koskenkylä kartta ja privaattikarttani. Vähän erilaista meininkiä kuin Urjanvaarassa. Ihan ensimmäisenä meidän pitäisi löytää meille jonkunlainen pelto ja asumuspaikkaa ja paikkaa, mihin rakentaa meille navettaa ja ei navettaa pelkästään. Ehkä vielä jossain vaiheessa tulee navetta, mutta siis rakentaa meidän oma maatila. Täällä on monta hyvää paikkaa. Mutta mä oon kiinnostunut yhdestä kohdasta täällä vaan. Tietysti se on sokerijuurikasta. Tää alue. 29.30. Osetaan ne pois tosta saman tien. Noin. Missähän me ollaan? Me ollaan näin kaukana. Meidän pitäisi päästä kaupalle. Ja tässä uudessa sarjassa on sääntöjä. Ei teleporttia. Että ei saa hypätä autosta toiseen. Mä en ole vielä muistanut asentaa sitä modia, että millä pystyy estämään sen, mutta sekin tulee olemaan sitten semmoinen sääntö, että ei saa tehdä ja ainoastaan hätätapauksessa käytetään superstrengthia, joten ei mitään nostella koko ajan noita tavaroita, tai jos traktori kaatuu, niin sitten se kaatuu. Tosiaan täällä on monta hyvää paikkaa, mutta mä olin katsellut tota, minkä mä just äsken ostin. Et se on semmonen mukava alue. Oishan tässäkin siis ihan kivan oloinen paikka, mutta nää on aika kalliita. Tää plotti varsinkin. Se olikin tää, mitä mä sanoin, että se on kallis. 7.3. Hetkonen. Tähän. Olisikohan täällä mitään hyvää? Ei, kyllä me pidetään toi, mikä meillä oli. Sitten tosiaan, mä en tiedä miten se toimii, mutta mulla on tässä käytössä, että jos mä ajan toisten peltojen läpi, niin mulle tulee penaltia. Että jos mä tuhoan toisen peltoja, niin siitä tulee pikkuinen penalti sitten. Mutta tosiaan nyt ensimmäisenä meidän pitäisi ajella kaupalle. Ajella kuin kävellä. Eihän meillä ole autoa millä ajaa. Mikäs tässä? Köpötellessä näissä maalaismaisemissa. Tosiaan Suomi-kartta on kyseessä. Ja yritetään selviytyy niin sanotusti. Aloitetaan pienillä koneilla. Tää taisi olla se kalliimpi plotti. Joo. Eli tässä olisi aika paljon kaikkea, mutta me ei sitä osteta. Mä en oikein jostain kumman susta tykkää tosta layoutista. Ja nyt yritetään taas palata siihen tavalliseen. Missä ihmeessä kauppa oli? Joo, täällä. Hevanperän tiellä. Tosiaan yritetään palata siihen tavalliseen, että sunnuntaisikin tulee videota. Urjanvaara tietysti tulee ainakin toistaiseksi. Pistää siellä torstaisia sitten, että Koskenkylää tulisi sitten
sunnuntaisiin. Mutta sitten katsotaan ihan ensimmäisenä käytettyjä. Tässä olisi kiva pikku fentti. 113 heppaa. Siis saisi etukuormaamme sovitteenkin. Saaksi kapeat renkaat? Saa. Eli me voitaisiin melkeinpä tämä fentti ottaa. Se olisi 46 000 euroa. Ostetaan se. Noin. Sitten meidän tarvii myöskin itse asiassa jonkunlainen kulkuneuvo hankkia. Missä tuolla oli autot? Ei tommonen. The Beast. Tähän sais kato sitten tavaraa kyytiin. Myöskin, mutta eipä se paljon auta, jos ei pystytä käyttää superstrengthia, niin turhan mitä säkkejä on nostella siihen. No, ei nyt sitä. Oteta. Karhotin. Itse asiassa tämä voisi ollakin ihan hyvä diili. Ostetaan se valmiiksi tuonne kaupalle. Oho. Sitten me tarvitaan myös perävaunua. Täältä niitä ei löydy. Autoloader-perävaunuja ei kannata nyt katsella, koska niitä me ei tulla käyttämään. Pikkuinen hintaero. Tähän mahtuisi ihan kivasti alkuun tavaraa. 12 kuutiota tässä. Sitten otetaan puimuri. Itse asiassa mä menen täältä. Mä latasin tuot Sampo Ruusenlevin. Kunhan me vaan löydetään se täältä jostain. Tosta noin. Komia C. 12 ostetaan se. Noin. Sitten me tarvitaan siihen vielä leikkuupöytä. Ja me tarvitaan myös tuolle leikkuupöydälle sitten Wizard Header. Leikkupöydälle tarvitaan traileri. Täällä on aika kapeat tiet. Niin. Katsotaan, mistä me löydettäisiin se. Se. Tuolta. Ei vaan. Se on 6,8 metriä. Pitää löytää joku vastaava. Katso sitten sille toi. Toi. No, tää nyt näyttää noin 6 metriä. Löytyisikö tää 7 metrisi? Tuolla oli siis 7. Tässä. Joo. Tää käy ihan hyvin. Noin. Sitten me tarvitaan myös tietenkin aura. Voisi ostaa tästä 50 metri aura, mutta ei aloiteta sillä. Otetaan tämä meidän turvallinen 6 metri, mutta vaihdetaan välillä väriä. Laitetaanko vaikka keltainen? Toi näyttää paremmalta. Noin. Sitten. Kylvökone tarvitaan.
Alessia meidän traktorissa oli heppoja. 113. Ups. Tota noin. Tää hirveä iso sillä ei pysty vetämään. Kolme metriä ei. Otetaan tästä tää Amazone. En usko. Ei tarvita handraililläkään. Arrow. Joo. Otetaan siihen laajennus, niin saadaan vähän lisää. Noi, mitäs muuta me tarvitaan sitten? Etukuorma, joo. Otetaan vaikka toi. Noin. Siihen me tarvitaan sitten kuormalavakoura. Mitähän muuta me otettais? 2,3 metriä. No on meillä kyllä nyt. Menis me niinku tämmönen jotain kauppaa sisältä. Ups. Jaha. Me tarvitaan ensimmäisenä muuten sitä auraa, niin. Eiks mä nyt ostanut sitä? Ostin, kun etin sitä punaista, niin. Punaista auraa, niin ilman, kun se ei meinannut löytyy. Sitten eteen otetaan toi. Etukuormaamme sovite. Ja tuolta vielä noin. Tosta noin. Noin, eli meillä on 257,000 euroa. Sillä meidän pitäisi sitten selvitä jonkun aikaa. Korjatahan tää tarvii ehdottomasti. Että saadaan isoin hyöty irti. Täällä ei nyt hirveätä trafiikkia on. Uskaltaa ihan hyvin ajella. Sitten missä se oli se meidän farmimme sisäänkäynti? Eli se on tosta noin. Elikkä niinku se olisi tästä. Paljon hyödytä vilkkua käyttäessä, jos ei vilkkua näe. Jossain vaiheessa, jos tulee tarvetta laajentaa, niin tänne sitten laajennetaan. Koska meillä oli tuolla nytten sokerijuurikasta, niinhän se olikin joo. Niin me joudutaan aika varmasti sitä vähän kyntämään, että ei me sitä sokerijuurikasta laiteta siihen. Mut tämmönen on meidän niinku tää päärakennus. Me tarvitaan tietenkin siihen no slip trickeri. Laitetaan se tohon noin. Sitten me tarvitaan vähän vajaa meidän koneelle. Tossa on aika hyvän kokoinen. Ui. Löytyisköhän Suomi-rakennuksista mitään hyvää vajaa? Tää näyttää ihan kivalta. Se aika lailla sopiikin siihen justiinsa noin. Katsotaan, miltä näyttää.
Niin, no olisin sitten voinut katsoa, että onko tämä läpi ajettava. No, ei sille voi mitään. En olisi voinut sitten mennä olettaa tuo. Mutta... ei se mitään. Sitten koska me tarvitaan... rahaa... niin nää onkin aika... kalliita. Jos tän laittas... onko se hyvä tossa keskellä vai... nyt se on tossa. Sitten maisemointi ja maalausta vähän ja... sitten aletaankin miettiä, että mikäs... sattu saman tien löytyy oikein. Maali. Toi pitää laittaa eri. Noin ja. Tää voikin tehdä sitten näin. Tähän kuuluisi varmaan joku building pack, mutta mä nyt en sattunut sitä löytämään. Mutta ei aina tässä haiteta. Sitten me tarvitaan muuten niittokone. Nyt on elokuu. Mites toi ruohoa pystyy istuttamaan ja joo. Ihan ensimmäisenä me voitais sitten nyt käydä vähän kyntämässä tota peltoa. Noin. Sitten vaan toivotaan parasta, että meidän pikkufeentissä riittää tehot. Jos ei riitä, joudutaan kuluttaa vähän lisää rahaa. Ai niin, meidän pitää korjata tämä. Sitten otetaan työkalut. Missäs täällä on meidän luotettava. Noin. Sitten laitetaan tohon vielä sääasemani. Saadaan sekin sitten paremmin näkymään. No niin. Upsista keikkaa. Mistäs me lähettäis vetämään tätä? Noin. Tähän vetää ihan kivasti tätä. Ei mitään ongelmaa, eli ei tarvi ihan heti ainakaan alkuun laittaa lisää tehoa, mutta sitten tietysti jossain vaiheessa joo. Tosiaan meillä on toi sadon tuho käytössä. Jos ajetaan jonkun meidän kasvien päälle, kuten tässä näette, niin menetetään rahaa. Sitten mä tosiaan yritin ja kysyin apuakin tuolta. Noin joki ei vaan niinku siitä ei saa täyttymään, että se on nyt kuivunut joki. Sitten koska me tarvitaan tosiaan rahaa, niin lampaitakin tarvitaan. Laitetaan kohta tosta lammashaka tonne meidän pihalle. Se on ihan
pieni, että siihen ei paljon lampaita vielä näin alkuun tuu, mutta se tietysti voidaan myöhemmin päivittää vähän isommaksi. Ai niin, mulla on muuten kivetkin tässä pelissä käytössä, voi hitsi. No niin. Tähän tuo sitten vähän lisää kustannuksia ja kuluja ja niin edelleen. Peltokivet on, ne on siis ihan hyvä, että niitä on, mutta ne on kyllä tässä pelissä erittäin ärsyttäviä. Noin. Mut mä hei, vetäsen tän nytten nurin tästäni, tai kynnän tänne. Nähdään kohta. No niin, nyt on melkein valmis tää kyntö. Sitten pitää vielä osata ajaa vähän suorempaani. Niin taas ehkä nämä kaikki myös tästä pois, ettei jää sellaisia hukkapaikkoja tonne. Olikohan toi alue myös? Ei, se ei ole mun. Harmi, siinä olisi ollut mennä tosi hyvä määrä ruohoa saatavilla. No ei se mitään. Meidän tarvitsee istuttaa itse. Kasvihuone olisi myös semmonen hyvä, että joka voisi hankkia ja laittaa sieltä sitten myyntihommat päälle. Niin. Mutta aloin miettiä, että täytyy katsoa, että josko me riittäisi toiseen traktoriin rahat. Noin. Nyt meillä on pelto kynnetty. Minkäs kokoinen tää oliko tää pelto? 0,9 hehtaaria. Ihan kivan kokonen. Päästäisikö me täältä pois? Päästään. Saadaanko me tää tonne? Noin. Sitten lähdetään hakemaan lisää tavaraa. Itse asiassa ennen kuin mitään tehdään, niin mutta eläimet, lampaat ja 30 lammasta mahtuisi tohon. Tää vie aika ison osan tästä pihasta kyllä. Tai jos vähän tehtäisiin tällä lailla. En mä usko, että toi naapuri tosta nyt niin hirveästi suuttuu, että mun lampaat siellä laiduntaa. Tää on tosiaan vettä ja ruoka. Tää itse asiassa mulla oli Holmokrassakin tää sama lampola. Tänne saa kivasti tavaraa sisään. Ja villat tulee tohon nätisti. Yes. Sitten. Mä nyt mietin, että jos mä ottaisin tän 9,5 metrisen. 64 tonnia. Hyi hitsi, kun kallis. Eihän me riitä edes kone vetämään sitä. Ei me riitä totakaan. Mikäs se oli se maksimimäärä, mikä me saatiin teho tähän meidän pikku fenttiin. Tai kyllä se siis vetää varmasti sitä, mutta se on vaan vähän hitaampi mukautaja. 142. Laitetaan nyt varmuuden vuoksi.
niin otetaan toi 64 tonni ihan jäätävä määrä rahaa, mutta sitten me tarvitaan etupaino tohon. Otetaan tosta toi 1800 kiloa, niin kai me sillä pärjätään. Mutta on toi 9,5 metriä paljon enemmän leveyttä kuin se 5. Tai melkein kaksinkertainen leveys. Käydään hakee kaupalta kaikki mitä saadaan. Meillä on 138 tonnia vielä rahaa. Mitäs muuta me tarvitaan? Ai niin, lannotte leviti. Sitten meillä vissiin tarvis rikkakasvejakin. Vähän niinku varoa. No, katsotaan, kahtotaan. Mahtuukohan ne kaikkees tonne? Toivon mukaan. Valot tässä pentissä on kyllä ihan hyvät, näkee joka suuntaan. Ja tämmönen söpö pikkunen. Ui, meinattiin ajaa ohi, kun tossa on toi live-kartta. Mä en nyt just muista sen modin nimeä, mikä se on. Muuten ihan kiva tämä kauppapaikka, mutta vähän väärinpäin tulee nämä koneet. Tässä on ongelma. Tällaisissa tapauksissa me käytetään ton verran superstrengthia. Vähän hölmösti kyllä, että noi koneet spawnaa tohon periaatteessa väärinpäin. Apua. Missähän meidän paino muuten on? Se on tuolla. No sitä me ei ainakaan voida nostaa. Nostaa paljain käsin, että se tarvitsee kyllä sitten ottaa koneella, mutta onneksi se oli noin päin. Täällä on onneksi ystävällinen kauppias asustelee tässä vieressä, niin tehnyt tällaisen kivan puukäännösmestan. Itse asiassa nyt kun ollaan tässä, niin hyppään tuohon Sampon kyytiin ja laitetaan toi leikkuupöytä tuohon traileriin ja mä en koskaan muista, että kummin päin nää menee tuohon, mutta kai se nyt sitten näin päin menee. Vähän tulee sellaista pientä FPS-droppia. Sen pitäisi ihan itsestään tosta ehkä mennä. Ehkä se pysyisi. Perävaunua onneksi pystyy oikeassa kielämässä siirtämään itsenäisesti, niin pystyy tässäkin pelissä. No niin. Hyvä pesi. Miten meni noin niin kuin omasta mielestä? Saataisko me ottaa tohon kiinni? Nyt työnnetään karhotin pois eestä. Noin. Onneksi tota puimuria ei tarvi kuitenkaan ihan vielä, niin ennen kuin mä unohdan, lannotteen levitin tarvittiin. Ja niittokonetta. Just. Tää oli 7,5 metriä.
Ja se on kyllä 52 tonniikin. Ups. Se on tämä. Sitten me tarvitaan myös A-line. Mulla oli täällä se. Tämä. Otetaan toista vaikka Kroonen Big Pack. Noin. Karhotin meillä oli. Varmuuden vuoksi osataan jo nytte. Moottorisaha. Sitten tasaajia. Toi on wheel loaderi. No ei paljon maksa. Siilon tiivistystä. Mä niinku taas täytin sen pihan. Justiinsa sai vähän tyhjennetty, niin se on taas täynnä. Tosiaan mä... Keräilee ne kivet nytte, niin pystytään jakso sitten pakettiin. Laitelkaa hei ihmeessä todellakin ehdotuksia, että mitä kaikkea me täällä farmilla voitaisiin tehdä. Lampaat nyt tietenkin, mutta mitä kaikkea muuta? Puuhommia kyllä jossain vaiheessa varmasti voidaan tehdä. Se ei varmaankaan ole mikään ongelma. Mutta ei niinku pääsääntöisesti keskitytä puuhommiin. Lampaille tosiaan tarvii ruokaa. Sitten mä laitoin ton siilon tohon, että voidaan tehdä säilörehoja ja myydä sitä. Noukinta vaunuahan meillä ei vielä oo. Tässä on ollut joku pudotus. Nostetaan paino ylös ja lasketaan tää alas, niin ehkä se sitten kerää niitä. Vähän on haasteellinen. Ei mitään. Teidän ei onneksi tarvitse tuskailla tämän ja katsoa, kun meikäläinen touhuu tässä. Niin. Tää kyllä menee aika nopeasti, että on tässä kuitenkin sen verran hommaa, että varmaan pausata, mutta ainakin hei, kerätään kiviä pois. Sitten kun meille kuuluu toi aidatun alueen takana oleva pikku niitty tosta, se meidän pitäisi pistää kans pakettiin niin sanotusti. Ai että mä alan kaipaamaan teleporttia tässä sarjassa, kun joutuu tonne kaupalle mennä. Onneksi mä nyt kuitenkaan ihan on ostanut kaikista kauimmaista peltoa ja tilaa, että saattaa tässä jossain vaiheessa itku tulla näiden kävelyjen kanssa, mutta varmaan hankin jonkunlaisen toisen kulkuvälineen tänne, ettei tarvitse pelkästään täällä pentillä, että tarvittaessa voidaan laittaa sitten helpperi hommiin ja itse ajella sitten kaupalle hakea tavaraa. Siemenihän meillä ei muuten vielä edes oo. Ei meillä ole kyllä lannotettakaan, ei meillä ole kyllä lannotetta levitintäkään. On vähän turhan pikkuinen traktori, mutta kyllä tää menee. Välillä pitää vähän kärsiä. Se saattaa myös olla tää kivipuimuri. Joka pugaa. Mä muistelisin, että korvessa meillä olisi ollut vähän samantapainen ongelma.
juurikin kyseisen kivipoimurin kanssa. Sekin on semmoinen kartta, että siellä pitäisi käydä taas vähän vierailemassa, katsomassa, että miten siellä menee ja niin edelleen. No, mä pausitan äkkiä hetkeksi ja nähdään kohta, kun on valmis. Tätä Tokyo Driftin jaksa kukaan katsoa kuitenkin. No niin, viimeisiä viedään. Tosiaan joo, muistakaa ehdottomasti laittaa ideoita, että mitä haluatte tässä sarjassa nähdä. Ja tosiaan, niin yritetään vähän realistisemmin pelata tätä sarjaa kuin noita muita. Nyt vielä sitten käydään varmistamassa, että ei varmasti ole kiviä. No tuolla ja tuolla, mutta ei nyt mitään ihmeitä. Noin. Niin, se lannoittelevinti. Sitä mä en ole vielä ostanut. Mulla on kaikkea muuta paitsi sitten, mitä mä tarvin. Tää nyt ei mahu millään tonne meidän vajaa, kun tulee katosta läpi, niin no laitetaan se tohon vaakasiilon viereeni. Noin. Mut hei, tästä lähtee. Seuraavassa jaksossa jatketaan sitten. Älä nyt puhu, Kipe. Jatketaan sitten, että saadaan lampaille ruokaa ja mä nyt. Tää onkin näköjään mun metsääni. Tästähän me sitten saadaan vähän myyntivoittoakin. Pistetään mettä sileeksi. Ei ehkä vielä seuraavassa jaksossa, mut jossain vaiheessa. Mut hei, kiitoksia paljon kaikille, jotka tulitte katsomaan tätä videoa ja muistakaa tosiaan pistää kanavaa tilaukseen ja ison kiitoksen haluan sanoa Novexille tässä, että jeesas mua saamaan nämä shaderit sun muut kuntoon tästä, että siinä on linkki Novexin kanavalle tuossa kuvauskentässä ja pistäkäähän Novexi tilaukseen. Kaveri tekee tosi hyvää kontenttia. Uutta videoa on Novexiltakin tulossa, ainakin tuossa mitä keskusteltiin. Eikä välttämättä ole Farming Simua ihan heti. Mut oikein mukavaa päivänjatkoa ja nähdään seuraavassa jaksossa ja se on moro!